Kept. Korealainen perinteinen kauneussalaisuus tulkittu uudelleen modernilla tavalla. KEP tarkoittaa sekä korealainen perinteinen kauneussalaisuus, jota olemme säilyttäneet, että intensiivisellä hoidolla terveenä säilytetty iho, näitä kahta merkitystä. KEP etsii luonnosta saatuja, puhdasta raaka-aineita, yhdistää korealaisten esi-isien sukupolvelta toiselle siirtyneet, perinteiset kauneussalaisuudet, tarjoaa modernisti uudelleen tulkitun kauneusratkaisun, terveen ja kauniin ihon puolesta. KEPtin kanssa ajan kulku hidastuu, koe hidastetun ikääntymisen kauneus, joka säilyttää kauneutesi pitkään. Buyeongupo 9 kertaa höyrytetty ja 9 kertaa kuivattu, jolloin saponinipitoisuus on maksimoitu, 6 vuotta kasvanut korealainen punaginseng ja aktiivisten ainesosien yhdistelmä. Vahva ihon energiaa lisäävä tiede, Red Vital Complex. Riisin käsittelyssä syntyvä riisivesi-uusio käytetään modernilla teknologialla ja päivitetään perinteisellä fermentointitekniikalla. Vahva kosteuttava ja kiinteyttävä vaikutus, Radiance Lux Complex, säilyttää korealaiset perinteiset kauneussalaisuudet modernisti ja suojaa myös ihomme ikääntymisvauhtia. Kept.